matala seistään käsillä, vislataan kovaa ja hypätään korkealta. Mutta ensin mennään supisuomalaisen ennätysyrityksen pariin, eli istumaan muurahaispesässä. Lyde Lyytikäinen, terve. Terve. Sulla on aika erikoinen ennätysyritys, sä aiot istua muurahaispesässä. No en nyt tiedä, onko se nyt niin erikoinen, eikö se ole suomalaiset tämmöistä kansaperinnettä? No niin ne väittää, mä en ole kyllä koskaan istunut, mutta... Me kokeilen. Pitäis varmaan koittaa. Mistä tommonen lähtee, miksi? Oikeastaan lapsesta lähtien, niin se ajatus on kiehtonut meikäläistä. Istua muurahaispesässä. No tavallaan ekan se kiehtoo, että joku on sen tehnyt. Ja kuinka kauan se on, ja mitä sille on käynyt. Ja sit minä katsoin Kuinesi kirjasta. Tämä ennätyskirja. Joku oli istunut 2 tuntia 2 minuuttia. Minä ajattelin, jos pistäisi paremmaksi, niin tietäisi ainakin, miltä se tuntuu, ja olisi jotain konkreettista tästä. No niin, Lyde, mennään katsomaan, mitä tapahtui viime kesänä, ja miten sä kannoit kortes kekoon, jos näin voi sanoa. Ei muuta kuin muurahaisten seka. Tätä ei olekaan ennen kokeiltu. Oikeastaan vielä ei tunnu missään. Jos se tällaisena jatkuu, kyllä menee ennätysrikki. Puras palleista. No, ei se mitään. Ne on kokeneet kovempiakin. Se on tunti täynnä nyt. Fiilikset on oikeastaan ihan hyvät. Mutta kyllä tästä voisi ruveta tykkäämään. Löytyi tämmöiset shakerit tuolta liivitaskusta, niin jonkinlaista musiikkimateriaalia yleisön pyynnöstä. Kyllä tässä vähän nörtyy. Ei ole niin reteä fiilis kuin tuossa alussa. En minä oottanutkaan, että tämä on helppoa. En oottanutkaan. Muutaman minuutin ennätyksen. Se enkkari koppi. Tää on ihan helppo. No niin, nyt on rikottu maailman ennätys. Se tuntuu ihan hyvältä. Ja tajus. No niin, minä lähden raahautumaan täältä poppiksi. Yes! Kyllä se nyt joltain pitää tuntuakin, kun maailman ennätys on rikottu ja... Joo. Se oli siinä. Siinä oli Lyden.